terve tänään. Tänään ei tule kunnon videota vielä, tiedän sen, mutta tänään tulee aika tämä vaan tämä vähän pieni tiedote, että missä mä oon ollut nyt tässä, kun mä en oo parin viikkoon nyt mitään päivittänyt. Damn, mulla on seksikät hiukset. Miksen mä oon nyt parin viikkoon nyt mitään ladannut ylös, mutta syy on se, että mulla on ollut niin kireitä koulussa, ja toinen syy, pääsyy on se, että mä muutan täällä, kuten näette, niin kaikki matotkin on jo lähtenyt ja kaikki, ja sitten täällä on kivat tavarat, huomenna siirrän näin ja mennään tälle puolelle, niin täällä on kaikki pesukoneet sun muut irrotettu, että todella kivaa, mut ensi viikolla tulee julkaistaan muuten se pistoolin voittaja. Jos et ole vielä mukana siinä itse kilpailussa, niin muistakaa liittyä mukaan siihen kilpailuun. Mulla on linkissä, mulla on tiedot ja myös varmaan eka merkitty kommentti on varmaan myöskin se. Eli viikon päästä julkaistaan voittaja. Tämä kilpailu päättyy muistaakseni keskiviikkona puolelta. Eli pari päivää siinä ja sitten voittaja. Eipä tässä, että sitten jatkuu taas normaaliin tapaan kaikki videot. Varmaan seuraavat videot tulee olemaan sitten nämä kaikkien rakastamat tai niinku vuoden odotetuimmat videot ehkä on nämä Airsoft-kokoelma sekä ammunta. Eli niillä ne tulee sitten. Mut ensi viikkoon muistakaa liittyä. Se on morjesta.